Hei, tässä ensimmäisessä osassa lähdetään läpikäymään perusteita CGA:n teolle. Mitä CGA-käsite tarkoittaa? CGA tulee käsitteistä Comprehensive Geriatric Assessment ja tarkoittaa siis ikääntyneen terveydentilan ja toimintakyvyn sekä niihin vaikuttavien tekijöiden erityisesti systemaattista arviointia. Eli ihan varmasti tähän astikin olette arvioineet sen teidän potilaan, asiakkaan, kuntoutujan terveydentilaa ja toimintakykyä. Se, mitä CGA tuo siihen ehkä uutta näkökulmaa, on se systemaattisuus, jolloin kaikki arvioi samoja asioita samalla tavalla, eikä se arviointi ole niin kuin työntekijälähtöistä. Arvioinnin keskiössä on totta kai iäkäs ihminen itse. Ja tähän arviointiin pitää osallistua moniammatillinen ryhmä, koska muuten me ei saada riittävän laaja-alaista näkökulmaa. Moniammatillisuus tietysti tulee riippuen aina siitä, että missä työskennellään, mutta tärkeää olisi, että hoitajien lisäksi siellä osallistuu arviointilääkäri, farmaseutti, fysioterapia ja sitten tarpeen vaatiessa myös sosiaaliohjaaja. Mutta ajatus on saada laaja-alainen kokonaiskuva iäkkään terveydentilasta ja toimintakykyyn vaikuttavista asioista. Sen systemaattisesti, moniammatillisesti ja laaja-alaisesti tehdyn CGA:n tavoite on, tai päämäärä on etsiä ja löytää iäkkään toimintakyvyn laskuun vaikuttavat tekijät ja syyt. Ajatus siitä, että miksi juuri tänään iäkäs vaikka joutuu hakeutumaan päivystykseen, tai miksi tänään toimintakyky on heikko tai se kuntoutuminen ei etene. Ja ajatus siellä on, että kun me löydetään se juurisyy, niin meidän on helpompi kohdentaa se hoito ja kuntoutus nyt siihen oikeisiin asioihin. Sitten se systemaattinen arviointi takaa sen, ettei meiltä jää joku merkityksellinen ongelma huomioimatta. Eli kun me tiedetään, että jopa puolet geriatrisista oireyhtymistä jää huomioimatta, ellei niitä erikseen etsitä. Ja tämä jäävuori-ajattelu kuvaa hyvin sitä, että mihin sillä CGA:lla pyritään niin kuin tekemään. Eli jos me ajatellaan, että se ikääntynyt tulee sairaalaan tai se kuntoutuminen ei etene, niin siellä saattaa ylein olla vaan, että se ajankohtainen terveysongelma muodostaa vaan nyt sen jäävuoren huipun. Toki me voidaan tässä lähellä pinnan alla olevia asioita, ne voi olla helposti tiedossa tai helposti selvitettävissä, mutta että mitä niin kuin syvemmälle me mennään täällä pinnan alla, niin sitä epätodennäköisempää on, että se asia on tiedossa, ellei sitä erikseen ymmärretä, kysyä kautta arvioida. Vaikka joku lääkehaitat, päihteiden käyttö, toiveet ja pelot. Saattaa olla semmoisia, että me ei kiinnitetä niihin huomiota, ellei me sitä erikseen systemaattisesti kysytä tai arvioida. Tämä toinen kuva kuvaa mun mielestä hyvin myös sitä, että miten haasteellista ja monimuotoista se iäkkään kokonaistilan arviointi on. Iäkkään kohdalle me ei ikään voida mennä niin kuin suoraviivaisesti eteenpäin, valita se helpoin reitti, vaan se CGA on tuommoista vähän niin kuin salapoliisityötä, eli pyritään löytämään sitä syytä ja valitaan ehkä tämmöinen vaikeampi tie siihen kokonaistilanteen ymmärryksen löytämiseen.
Eli sen systemaattisen ja laaja-alaisen arvioinnin tavoitteena on saada monipuolinen kuva iäkkään sairauksista ja niistä toimintakyvyn rajoitteista, mutta myös toimintakyvyn mahdollisuuksista. Eli ei pelkästään katsota niitä heikentäviä tekijöitä, vaan myös niitä voimavaroja. Ja silloin meillä on tärkeää tunnistaa ne heikentävät tekijät, ne ongelmakohdat, joihin me voidaan vaikuttaa, esimerkiksi sairaudet, oireet, erilaiset lääkehaitat. Ja sitten ne jokaisen iäkkään voimavarat, jotka tukee sitä kotona pärjäämistä ja selviytymistä. Siellä voi olla oma hyvä motivaatio vaikka kuntoutumiseen tai kotiin pääsemiseen. Hyvä kognitio voi olla jollakin hyvä voimavara tai sitten hyvät sosiaaliset verkostot, läheisten ihmisten tuki. Eli ne heikentävät tekijät huomioon, samoin ne voimavarat ja sitten mietitään niitä, että mitä tukikeinoja me voidaan tuottaa, jotta niitä sairauksien mukana tuomia haasteita voidaan kompensoida. Ja tämän monipuolisen kuvan jälkeen lähdetään tekemään sit hoidon suunnittelua ja toteutusta. No kenelle CGA:ta on tarpeen tehdä? Semmoinen perussääntö, ohjenuora on se, että geriatriselle monisairaille iäkkäille. Eli niille iäkkäille, joilla on niitä fyysisiä terveydellisiä haittoja, mutta usein myös sen lisäksi jotain psyykkisiä ja sosiaalisia vaikeuksia, jotka tekee siitä hoidosta ehkä meille haastavan. Eli sieltä iäkkään tilanteesta löytyy paljon erilaisia haasteita sen kotona pärjäämisen kautta kuntoutumisen näkökulmasta. Eli se on niin kuin se perussääntö. Mutta sitten on listattu vielä semmoisia tiettyjä tilanteita, joissa sitä CGA:sta olisi paljon hyötyä. Ja ne on tässä näkyvissä. Eli silloin, kun se iäkkään toimintakyky jotenkin heikkenee akuutusti, ellei se syy ole sitten hyvin ilmeinen, vaikka joku aivoinfarkti, ja silloin me tiedetään, että okei, tämä toimintakyky johtuu nyt tästä aivoinfarktista. Mutta silloin, jos meillä ei ole mitään selkeää syytä, että meillä on vaan semmoinen tunne, että miten se kotona pärjääminen nyt niin kuin tuntuu haastavalta, tai peräti iäkäs tulee sinne sairaalaan diagnoosilla, että ei pärjää kotona. Ja silloinhan semmoista diagnoosia ei voi olla, vaan silloin sen kotona pärjäämättömyyden takana on joku syy, ja se syy pitää löytää. Tai sitten jos me nähdään, että iäkäs hakeutuu toistuvasti sinne päivystykseen tai hänellä on useita sairaalahoitojaksoja, niin silloinhan se kertoo, että joku siinä iäkkään tilanteessa ei ole tasapainossa ja se syy pitäisi löytää. Jos iäkkäällä on joku geriatrinen syndrooma, niistä voisi mainita vaikka nyt muistisairaudet tai kaatumiset tai vajaaravitsemus, jotka yleensä sitten aiheuttaa haasteita sen ikääntyneen toimintakykyyn. Tai sitten hänellä on kerastenia. Ja kerasteniasta katsotaan erikseen vielä muutaman dian verran ihan kohta. Mutta CGA on hyödyllinen myös silloin, kun iäkkäällä alkaa kuntoutusjakso. Eli ajatus siinä on se, että me saadaan se moniammatillinen laaja-alainen näkemys siitä sen hetkisestä tilanteesta, jotta me voidaan sitten kohdistaa sitä hoitoa oikeisiin asioihin. Eli sen CGA:n pohjalta lähdetään tekemään sitä hoidon suunnittelua. Ja sitten erityisesti semmoisesta tilanteessa, jossa se kuntoutuminen ei jostain syystä etene, niin silloin on hyvä lähteä ehkä niin kuin miettimään, että miten sieltä pinnan alta nyt
löytyykään, löytyisikö sieltä joku syy, miksi tämä kuntoutuminen ei etene. Siellä voi olla vaikka joku lääkityshaitta tai siellä saattaa olla kaatumisen pelkoa, heikko lihasvoima, vajaa ravitsemus. Eli joku syy, mitä me ei olla huomattu siinä hoidon alkaessa. No sitten siitä kerasteniasta vähän, eli puhutaan haurausoireyhtymästä. Aikaisemmin tämä kulki termillä HRO, mutta tarkoittaa siis monimuotoista suorituskyvyn heikkenemistä, joka poikkeaa normaalista ikääntymisestä. Ja tällöin sillä ikääntyneen nämä elimistön fysiologiset reservit on vähentyneet ja se elimistön stressinsietokyky on heikentynyt, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että ihan pienikin haitta voi aiheuttaa ihan suhteettoman toimintakyvyn laskun tälle iäkkäälle johtuen siitä elimistön heikentyneestä stressinsietokyvystä. Kerasteenia on sen vuoksi tärkeää tunnistaa, että se toipuminen ja kuntoutuminen on hitaampaa. Eli voi olla, että jos meillä olisi vaikka kaksi täysin samanlaista iäkästä, samanlaiset perussairaudet, samanlainen toimintakyky ja tehdään samanlaisia interventioita sen kuntoutumisen eteen viemiseksi ja toiselle ikääntyneelle se tuottaa tulosta ja toiselle ikääntyneelle se kuntoutuminen ei vaan etene. Ja syy saattaa olla siinä, että tällä toisella iäkkäällä on tämä kerastenia. Kerastenia on siitä näkökulmasta myös merkityksellistä tunnistaa on se, että kerastenia lisää avun ja terveyspalvelun tarvetta ja lisää kuoleman riskiä. Eli nämä iäkkäät, joilla on kerastenia, on äärimmäisen tärkeää tunnistaa, että me voidaan huomioida se siinä hoidossa. Tässä on tekoälyn tuottamat kuvat, kun pyysin tuottamaan tekoälyn minulle kuvan kerasteenisesta henkilöstä. Eli kerasteeniselle henkilölle on tunnusomaista yleensäkin tuommoinen laihuus, eli siellä taustalla on tahatonta painonlaskua, liikkuminen, kaikki toiminto on hidastunutta, yleensä kerasteeniset ihmiset, iäkkäät, tarvitsee jotain apuvälinettä sen liikkumisen tukemiseen. Muutenkin he on hyvin ei-aktiivisia ja heillä on tämmöinen valtava subjektiivinen kokemus siitä uupumuksesta, ettei oikein jaksa tehdä yhtään mitään. Ja silmämääräisesti tietysti ei voida heti luokitella, että ihminen on kerasteeninen. Tähän kerastenian tunnistamiseen on pyritty luomaan tämmöistä mittaria, CFS, joka sitten antaa osviittaa siitä, että millä asteikolla meidän ikääntyneet on tällä CPS-asteikolla, eli siinä on 1–9, jota katsotaan seuraavaksi. Eli 1–3 ovat tämmöisiä hyväkuntoisia, ja sitten numerot 4, 5, 6 tässä asteikossa on nyt niitä kerasteenisia, eli ovat haavoittuvia, lievästi tai kohtalaisesti hauraita henkilöitä. Ja sitten tässä asteikossa 7, 8, 9 kuvastaa jo niitä iäkkäitä, jotka on vaikeasti hauraita ja tarvitsevat jo tai ovat oikeastaan riippuvaisia toisten avusta ja ovat sitten jo siellä monin osin täysin autettavia vuodepotilaana ja siellä elämän loppuvaiheessa.
Ja sitten jos mietittiin sitä, että kenelle sitä CGA:ta on tarpeen tehdä, niin nyt meidän niin kuin kohde on tällä asteikolla, Kerastenia-asteikolla, nuo lievästi hauraat, kohtalaisesti hauraat ja haavoittuvat iäkkäät, eli asteikolla 3-6. Taas asteikolla 1-3 eivät hyödy siitä CGA:sta, se on heille tarpeeton, koska he ovat hyväkuntoisia, mutta myöskään sitten tuolla sairauden loppuvaiheessa oleville, vaikeasti dementoituneille ja täysin autettaville siitä CGA:sta ei ole hyötyä. Näin. Nyt tämän osalta pitäisi olla ymmärrys siitä, että mitä se CGA on ja kenelle sitä tehdään, ja seuraavissa osioissa mennään eteenpäin.